Äiti kun on kasvanut kurpaa. Ei tänne mennä vaan inkeroisia. Lähetä kurssut inkeroisia. Inkeroisia. P66. Se on tuonne, se on... Tää näet tulla kaukana tuon punaisen veturin. Se ei oo vieretys, se on niitä. Okei. Yhä, ainakin yhden yksityisraiden. Vai varminkin tehdään saan raide. Yksityisraide ja sen huomaa niitten kunnossa. Joo, täällä on oikein vaunuja. Oikein paljon ne harmeistelee. Eri raiteet tulee ilmeisiin. Tässä lähtee, kato, tuo oli vaaria tuossa. Ja sitten tuo on toinen kerran tuossa lanssassa lisäksi. Tora Enso Oy, toinen väliin juttu. Tuon väliin on tuolla päässä tyhjä. Eikö on siellä tukaukana? Ja sitten tuonne pääsi jo vaikka tuonne kerrosta samalla. Otas me sen repu. Otas mä kautta. Ei, mä haluun kautta se repu. Säiliöjuna. Mennään peliin. Varmaan on tuossa tasolla. Mikä tuo toi on sitten? Mennään. Ja tuolla on toi. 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 Tuolla on Olemme tullut. Tule hotellille. Joten eikö tää päivä ole nyt tässä? Täältä on ollut niin kuin kotkasta. Kaakamista.
Tuolla siis kotkalta vaan siis okei, jotta alkaa sitten kotkan asemaan ratavia. Ja tuolla sitten lähden hetken kuluttua taajamaan ilmalla kotikkiviä. No, siinä varmaan voisi mennä jo. No, se ei tule paikka tai... Joo, tuossa tulee joku tuota varratavia. Tää mä otan. Mä siis vielä hieman aika. Mikä oli mulle näkemässä.
Joo, jääkö kato? Kato. Tää ilmoitti, että kato. Karvon sinne patteja. Yksi sinne huomata, yksi suomalainen sinne. Tuolantua. Erkanee toinen radio. Tää radio on tosta poistunut. Käytöstä, eli tälle ei enää liikennettä ole. Eli siksi tuo teidän se ei enää käytä kuljetuksia. Tuolla tehdään pistoraja järkymään tältä raitolta. Nää raitit varmaan viimein vielä yksi keskenään sun. Tää siis jo käytössä tällä raita lukee yksityisvetureita, kuten mulle 690, jos niitä ei ole tarjoa, mikä on liikkeellä. Tää siis tuon asia on jompikumpien liikkeellä jossain päin tärtaa sun, niin ja mun kompi kuitenkin tässä on täällä pihraittua siellä tehtävällä ja vedoi tolle. Nyt katsotaan kuule neitä. Mä huomaan. Mä huomaan, että niitä katsotaan. Niin ensimmäisenä tehtävä on vaunuja. Ja sinne ei ole liikennettä. Ja noin tuonne. Ei ole kyllä päätetty vielä tehtävä, kun ei määrä esimerkiksi seuraava tehtävä vesterille päin. Niin tuossa olisi yksi tai siellä tasarissa näkyy tuolla, mutta sitten olisi hyvä, että näin tehdään sinne, että pitäisi pitää kolme sinne, mutta ei ole silloin sinne vaunuja, mutta me sinne näemme, ei näkyy nyt. Ei tosi hyvä, että pitäisi kysyä, että olisi turista on. Yksi olisi sieltä, että pöytä tulla, että se on niin paljon palaa, että olisiko yllätyt. Mä pihan ensin varmaan. Ei voitu tehdä koneen matkaa, ohittaa. Työkone matkalla tuonne Kouvolan suuntaan ohitti juuri kun asema. Täältä katsotaan. Täältä asti ei erota, että onko se perusveturi vai onko se yksisarran veturi. Tuo yksisarran niin tää onkin näköinen veturi. No voi olla, että onko se yksisarran veturi vai jos on perusviihden veturi. Joko MOVE 90 tai EV12. Mutta joku onko siinä mennyt tuolla hetki sitten ja laitetaan sen siitä tarjassa. Tuo tuli vain. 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 Joka, toi, joka tulee tuohon ratapihalle, että sitten lähtisi nyt sinne yksityisen. Ei välttämättä, ei tiedä vielä, saattaa aina tulla vielä tähän ratapihalle. No joo, nyt se Erkanen ei oo. Joo, ilmeisesti se on siis se yksityisveturi. MOVE 90 lähtee kiskomaan. MOVE 90 sarjallinen yksityisveturi lähtee kiskomaan. Barbudaton. Ei, yksityisradalla. Yksityisradalla suuntaan. Saa vielä tehtävän viraksi. Pitkä. Yksityisradalla ei maksa saa. Annes. Onko mä sitten noin huttovarmasti tuon yksityisen aiemmin huomia? Ei kestä vetoa. Yhdellä liian. Ja mitä kautta kuitenkin tulla? Koko sen noin. Mä kautta nyt noin jokin. Sopasti joku sen muuhun vuoden ja alkaa nyt saa tulla saan on tuo materiaalitarvoa. Eli tuon on mikosessa vaan aina jotain. Ainoa, mutta toiseksi en mietin, että miten tää on oikein.
alkaa sitten tapahtua. Olisiko tuhrina? SM2-koneen kai. Lähden kymistä jäätä menee kotkaan taaksemme. Se on tuota varmaan. Mä kerrotaan sun rojimikieto. Ja vähän onko sä arvoa testo. Mut se tekee kyllä etenkin yli. Mut se ei pystää kyllä niin paljon näköitä tulla. Tää en tuoskaan. Toi pisto oli tomti. Ei kyllä tässä se on ollut. Ja raitella tuon. Mä olen jopa tullut tämän.